niin, tässä on tuttu mies kaikille tanssimusiikin ystäville, Jarkko Honkanen. Terve. Terve. Täällä ollaan kuule nyt saariselällä. Aika melkein voi sanoa, että ehkä kotitunturi sulle. No joo, kyllä tää on kaikkein tutuin meikäläisille. Että tuota niin oma iskelmä ja tanssimusaura on lähtenyt täältä saariselältä aikoinaan 2000-luvun alussa. Että tuota, ensimmäinen iskelmä ja tanssikeikka on tehty täällä saariselällä. Ja niin, se oli 2004, kun sulla. Joo, siitä Pohjantähti orkesterin kanssa oltiin tuolla Kylpylähautilassa Kuksi-klubilla ensimmäinen keikka, ja tuota, siitä se oikeastaan sitten lähti tämä tanssittajaura. Silloin tosiaan ei ollut mitään hajuakaan siitä, että pitää esimerkiksi mitään biisin pareittaa, että se tuli yllätyksenä. Mutta... No, oletko sä jotain oppinut tähän? No, olen mä jotain oppinut, joo. No, nyt ollaan täällä aika legendaarissa paikassa. Missäs me ollaan? No, Laanihovissa. Laanihovin monotanssissa. Täällä on aina hyvä ja rento meininkiä. Ja taustalla kunnon miehet siellä justiin veivaa siellä, kun parhaimmillaan. Ei ole kauhean kiva keli, katsotaan tuonne ulospäin. Siellä on lunta tuiskuttaa saariselällä, mutta monotaan sitä täällä vielä tuonne 15. huhtikuuta. Kyllä joo, ja täällä on aina fiilis kohdillaan. Mitä kuuluu Jarkko Honkaselle? Miten niin kuin keikkarintamalla, musiikkirintamalla, onko jotain tiedossa? Keikkarintamalla tuntuu hyvältä sillä lailla, että kun pikkuhiljaa lähtien nousee, että loppukesästä näyttää jo tosi hyvältä varaustilanne, ja sitten tuota niin syksy näyttää jo erinomaiselta. Pikkuhiljaa, että tuota, mahtava päässä uudestaan näkee ihmisiä ja ikään kuin kaikki on vapautuneita ja jotenkin haluaa niin kuin tanssimaan ja viettämään hauskaa niin kuin meidän kanssa. Ja tuolla Tunturihotellissa, kun ollaan nyt keikalla oltu, niin fiilis on kerta kaikkiaan ollut mahtava. Mitä oot mieltä polttoaineen hinnoista? No sitä tuskin tarvii keikkajätkältä kysyä, että... Joo, sprinteri syö paljon. Se maksaa paljon. Ihanan kallista. Onko kesällä jotain semmoista erilaista, jotain tiettyä konserttia, keikkaa tai jotain muuta paikkaa, mitä oikein innolla erityisesti odotat tai syksyllä? No ei semmoista vasittua paikkaa, mutta se, että on lavakeikkoja. Joo, pääsee sitä tunnelmaa taas fiilistelemään sinne pitkästä aikaa. Ja onhan se ihan mahtava päässä niin kuin Suomen luonto ja Suomea kiertämään niin kuin tuota, kesästä suvi Suomia, ja makkaran tuoksua ja kellohameet heilahtaa. Ai. Tuosta tuntuu, että sun fanit kyllä odottaa, että lokakuussa pitäisi vähän juhlia, koska herran no niin, täyttää 50. No joo. Se on vielä niin kuin harkinnasta, mitä me sen jutun kanssa tehdään, että katsotaan, että miten se. Toisessa hieno joku komia konsertti. No tai... niinhän se aina oli. Mikä olisi paras lahja, mitä voisit kuvitella? Ulkomaan matka 50 päiväksi. Joo. Terveys. Joo.